Onkohan nyt kaikki mukana? Lähdetään paskavaljakolla. Eli parhaat pari koiraa jää pois. Tää on vähän heikompia, mutta en mä nyt tiedä onko nekään kaikkiin heikoimpia. Niitä täytyy vähän vaihdella, jos ei halua 10. Tää 10 valjakkoa. Tai ei meillä 10 vetäjää enää ole. 9. Mitäs meillä täällä on? Pate? Eihän Pate tuu mukaan. Etkä hypi mun kalliin takin päälle. Halpoja takkien päälle vaan. Mennään vaan sieltä ihan... Sieltä... kelkkareittiä pitkin. Mä yritän pysyä pystys. Mulla on täällä tämä. Niin mä saan soitettua sulle. Jos mä tipun. Joo. Elikkä pysää siihen kelkkareitin alkuun, ettei mä siinä letaa, kun mennään se oja yli. Kuulitko? Siinä on se paha käännös. Niin, että mä menen vähän matkaa kelkkareittiin. Niin ja tuut sit ottaa vaikka vastaan vähän koiria. Että saadaan ne sit fiksusti yli. Missä mun kypärä on? Mistä minä tiedän, missä sun kypärässä on? Varmaan sisällä. Kun et sä ottanut kypärässä. Tiedätkö sä, ketä saa aina odottaa naisia? Aina. Ainakin yhtä tiettyä naista. Se on ihan sama, vaikka mä laittaisin nämä kaikki tähän valmiiksi yksi ja sanoisin, että tuu mennä. Niin mä odottaisin sitä. Sen ei tarvitsisi mitään muuta, kun pukee vaatteet ja tulla mukaan, niin mä olisin täällä nopeampi. Se on niin hidas. Yleensä mä sanon, että lähdetäänkö pian lenkille, joo. Sitten kun mä oon vaan ulkovaatteet päällä siinä, niin sitten se nousee sohvalta ja alkaa laittaa jotain muuta kuin alusvaatetta päälle. Ja mä seisoskelen pihalle ja odottelen. No sitten kun on joku meno jonnekin, että siellä pitää olla vaikka 10 ja sinne ajomatkaa puoli tuntia, niin me lähdetään 4 tuntia ennenpäin, että varmasti kerittää. Ai nyt otettiin hanska pois kädestä. Sitten saadaan taas uudestaan käteen. Olisikohan se nyt hyvin? Vai vedetäänkö vielä jotain? Meeksä? Mee vaan. Mennä! Miksi me pitää aina kiertää tämmönen lenkki tässä alussa? Oikee. Vasen. Hyvä. Vasen. Hyvä lumi. Vasen. Hyvä. Seis! Voi vittu. Mennään sit. Mennään. No niin. Nyt alkoi tää tuskien taivalta. Tässä vaan uskaltaa antaa painaa, mutta kun tästä oikein tiedä. Ei Otto, ei Otto.
Hyvä, hyvä. Sitten ollaan vissiin johonkin silloille. Mennään vaan. Hyvä, että se jäi odottaa toi Mirva tuohon. Päästiinhän me siitä sillasta hyvin. Siinä on tuot ravot vaan siinä. Meillä on joskus joku sanonut, että toi meidän naru tossa ennen noita koiria on liian pitkä. Täällä se tuntuu kyllä todellakin liian pitkältä. No sen verran jyrkkiä mutkiakin, että tuntuu, että se melkein oikoo tonne lumihankeen tämä. Se ei oikos niin paljon, se olisi lyhyempi. Ois totta juonut siellä aamulla, niin ei tarvitsisi nyt jo haukkoa sitä lunta siellä. Ei Otto oikein juonut. Voisi olla parempaa makuvettä. Hyvä Sepe. Sepe osaa kyllä tuo homma. Pakko se jarrumat olla koko ajan tässä. Hei, ei lumi sinne mennä. Ei siellä ole mitään. Ei lumi, ei. Nyt ei ole mukavaa, jos ne juoksee joku linnun perään tonne. No, tää oikein hyppäs. Parempi olla, ettei leikit tän kanssa mitään hyppyä, kun sukset poikki. Niin siinä ollaan sitten. Mä kävin eilen lanaamassa tämä. Se on hyvä vetää. Hyvä, hyvä. Mennään vaan. Lumi, Sepe, mennään. Hyvä Pimu. Tähänkö me jäätiin nyt? Hyvä Sepe. Hyvä Lumi. Häijy vetäis vielä täysillä, jos se olisi täällä mukana. Mennään nyt te, Lumi kans. En mä jaks tämmöstä. Mennään, mennään. No niin, nyt tää tasottuu taas. Ei nuolasta ennen kuin tipahtaa, mutta pian ollaan tuolla tiellä.
Mitähän siellä on? Mennään vaan ohi. Mennään. Mennään. Hyvä Otto. Otto vetää, hyvä Otto. No just hyvä Otto. Sitten kun tarvitaan, niin tulee vahva koirapeli. Sitä kyllä tarvitsisi koko matkan, mutta hän on nyt sitten päättänyt, että vedetään vaan ylämäessä, jos muut ei jaksa. Muuten voidaan lönkötellä ja pitää kiva. Oikee! Oho. Me ollaan virallisesti nyt kelkkareitillä. Mä oon lannannut tää oikea puoli eilen reittilannalla ja joku oli, tai tiedän kyllä ketä, niin on tehnyt tohon ladun vasemmalle. Koiti sen säästää ja onnistui, mutta katsotaan mitä koirat juokseeko ne siihen ladulle. Mennään! Sitten on varmaan Pimun vuoro vetää kärjessä. Sepen kanssa, niinhän meidän piti tehdä. Voitan soittaa tolle. Mitä se nyt tekee? Mennään vaan. Ylämäki. Mennään! Mirvaa! Mennään! Pistetään tohon sitten, ei hän kuule nyt. Ei se mikään ihme ole, kun se Yamaha pitää semmoista mökää. Se on vaan pakko heiluttaa kättä sitten. Ei se näe, vaikka heilutaan kättä. Oisko sitä? No ei se mitään, mennään näin sitten. Jossain vaiheessa. Ei me nyt lumi, sinne ollaan menossa. Ja sinne ladulle. Voi perseen suti. Hei, mennään nyt! Mennään tästä sitä latua juosta. Sepe vois... Noi, hyvä Sepe. Jes, hyvä. Ei tässä on nyt mitään taas järkeä. Mä lanasin tohon hieno polun ja nää juoksee ja sitten toispuolella latu ja tossa keskelle jo. Mutta on pöperö, niin siinä me pitää mennä. Hei, lumi ei. Siellä ei oo mitään sulle. Vasen. En ehtinyt. Hei hei! Paras varmaan koittaa uusiksi vielä tosta. Mirva! Haloo! Haloo!
Miksi aina sanotaan haloo? En tiedä. Mä sanon. Haloo! Kuuleeko kotkan pesää? Ei kuule. Millähän tää nyt sais? Pitääkö tähän huutaa niinku... Tartsani. Ei tää pysty tällä tumpulla. Haloo! Se auttoi. Huusiko Tartsani? Tähän lähti jo. Pysää! Mikä on? Mennään nyt. No mä oon nyt tää päällä. Mennään nyt. Mitä me siinä pysätään? Seis. Mä oon yrittänyt monta kilometriä sua kiinni. Että vaihdetaan se vimu tonne Sepen kanssa. Juu. Mutta sä et oo kuullut. En mä kuulla. Mä koitin kaikki, mutta Tartsan huuto oli ainoa mikä toimi. Jaha. Mä ajelen sit vielä. Siippain meistä musta hienti. Miksi? Mä en voi mennä tästä otoa sitten. Pääsin. Mennään sitten. No niin, hyvä. Vimuli. Hyvä Sepe. Parempi, että toi Pimu näkee mallia tosta Sepestä. Nyt se Sepe tekee tietysti jotain ihan typerää. Sanoin. Sepe menee yleensä eteenpäin niin kuin juna. Niin kuin laput silmillä. Mutta niin kuin näkyy, niin se ei kyllä yhtään vedä. Seis! Mennään! Näkee, että Pimu vetää ja Sepe jää jälkeen tuossa. Pimu vetää Sepeä tuolla Seisingistä. Se tulee. Hyvä Pimu! Hyvä Pimu! Pimu saa vetää sitä vauhtia kun haluaa, eli vauhti on kova. Pimu ei ole vielä vuotta. Mun mielestä meidän kokemuksen mukaan, tai sitä on ollut vaan sattumaa, mutta meidän kokemus sanoo niin, että jos haluat sinne keulaa koiran, niin se pitää laittaa sinne melkein heti. Ensimmäisillä kerroilla. Pimu oli heti. Mennään nyt, seis, mennään, mitäs nyt te? Pimu oli, mennään. Noi, hyvä Pimu, mennään, noi. Elästy. Hyvä Sepe. Mennään Pimu. Se oli siellä ihan alusta asti. Pimu, mennään. Se on varmaan seis. Kaikki paskan siihen saatana lukon päälle. Siihen mihin pitäisi ottaa seuraavaksi kiinni. Noin. Mennään.
Mennään. Mennään. Älä mene Pimu sinne. Pimusta voi tulla vetäjä tonne keulaan, kun se vetää siellä edessäkin. No Ylämäenkin mentiin laukalla. Emme nyt pian tietysti tultu kuin ehkä 8 kilsa. 8-9 varmaan. Nyt on pakko laittaa jarrumatto päälle. Aha, Ylämäet vielä edessä. Hyvä Pimu, hyvä Sepe. Oikein. Hyvä. Ja tähänkö hyydyttiin? Mennään nyt. Hop. Hyvä Sepe. Ei Pimu, ei vedä. Mennään. Hyvä Pimu, mennään. Mennään nyt, Pimu, mennään. Ei Pimu, mennään. Mennään Otto. Tässä on vielä harjoiteltavaa. Mennään Pimu. Otto, mennään. Hyvä hukka, hyvä lumi, hyvä mörkö. No niin. Jarruta vaan vähän noilla kantapäillä tässä, noin. Sitten mentti. Tätä ei kyllä mennä kovin helposti. Mennään. Hop. No, mennään! Minä en jaksas tähän pysähdellä. No, pikku mäkeä. Kato, nyt ei menty paljon hangesta edes. Hyvä. Näin justi. Ohi vaan. Seis. Joo, tuuks tähän? Mä luulin, että kun sä jäit siihen, että... Mun täytyy vaihtaa kamera sulle sitten. Lumisepe, mennään! No nyt mä tipahditan jonnekin. Mitähän mun jalka? Noniin. Onpas mun hutera olo nyt. Mennään! Juu, tässä on joku kulkenut, mutta me mennään nyt. Vasen!
Se perkele! No seis! Siellä yksi paskantaa. Sen paskan jo kerran tuohon lukon päälle. Ja narujen päälle. Mennään! Noniin, sit mennään. On mun jarru päällä. Mennään, mennään! Mennään, Sepe! Pimu, mennään! Hop, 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 hop! Ja se on tehnyt piiloleiki. Mennään, mennään! Mennään vaan! Hyvä, hyvä. Otto kans. Mennään vaan! Mennään! Kaverit kaikki on varmaan paskassa. Koiran paskassa. Onko? Mitä? Ootko mennyt koiran paska yli näin? Hei! Hyvä. Pimu, mennään! Hyvä! Hyvä! Sepe kans mennään nytte. Lumi on joutunut väärällä puolella. Voisiko Lumen ja Sepen vaihtaa? Voisiko vaihtaa Lumen, Sepen? Moi! Ei se kuule. Vetäkääs nyt! Hyvä, hyvä! Hop, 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 hop! Mennään, mennään! Mitä tapahtuu? Ui Sepe, kun sä hidastelet tarkoituksella oikein. Täällä on. Ei mikään, mutta onks toi ihan hyvä, että toi Sepe on tuo kärjessä? On hyvä, että Mikä piippaus soi sun? Mitä? Mitä? Ihan hyvä, että... Ei kun, että onko se ihan hyvä, että toi Sepe on tuo kärjessä? Miten niin? Se on niin hidasta, se Pimu joutuu vetää sitä perässä.
Niinhän se on, mutta sitten ne menee lintujen perään, kun siellä on joku muu. No niin. Voin mä laittaa sinne, kun sä haluut, niin laitetaan vaan. Lumi vai? Niin. Jos loppuu patteri, niin voit saada mut kiinni. Vimulumi mennään. Vimu ei. Mennään vaan. Mennään! Juu. Hyvä lumi. Sepe ei sinne mennä. Otanko mä nyt teidät seis? Seis. Hukka pitäisi laittaa. No en minä kyllä lähde ton. No niin, mennään vaan. Juokse siinä sepön vieressä. Kyllä mä nyt otan teidät siihen. Seis! Paikka! Perkele, ei voi, kun jo ankkuria. Paikka! Paikka! Hukkatus tänne puolelle. Hukka. Mä sanoin teille jo paikka. Ei kun paikkaa! Ette te mun läpitte nyt mee. Paikka! Sit mennään. Hei! Oi sepe! Mennään! Lumi mennään! Hyvä! Mennään, mennään! Oi hiiva. Sei! Käyhän se näin. Mihin mä ajoin? Miten se tässä tietysti kaatuu? Tässä oli jotain tämmöstä. Kamera. Joo, tuskin se. Miten sä osaat tässä just kaatua? Että rupeatko sä ottaa kameraa? En mä nähnyt koko kameraa. Niin, Mut näin jotain lähti tuolta juokseen hirveän vauhtiin ja sit tässä jotenkin
Varmaan näki se kamera. Mennään! Mennään. Oikee! Persee! Mennään! Oikee! Oikee! Mä joudun kävelee täällä. Ai ja. Juu. Oikee! Oikee! Mennään. Vasen. Kyllä semmoista taas tänään. Seis. Onko kylmä? On. Moi. Mihin te ootte menossa? Mentäis se sitten? Mitä tietää on? Joo. Tää ihan paskas tää. Imuna. Mene. Täytyy kieputtaa sitä hangessa kieputtaa sitä. Onneksi oli jäässä se paskasi. Onkohan siellä ovi auki? Mutta ei oo valoja. Kyllä tottu. Mistä Pistääksä? eksä murisekkaa? Otto odottaa vuoroonsa.